Ykkössarjakausi jatkuu tiukalla tahdilla. Lempo pelaa sunnuntaina Hollolassa sarjanousija Salpista vastaan. Tiia Virta, alla aika tiukka 3-2 peli Nurmoa vastaan. Mistä siitä saadaan tuon seuraavan matsi? No mun mielestä otetaan mukaan ne hyvät asiat, mitä siinä oli. Ja siinä oli hyvä taistelutahto, niin se kun pidetään yllä, niin varmasti hyvä tulee. Lotta vastassa tosiaan Salpis, uusi joukko. Onko mitään hajua, minkälainen vastustaja on tulossa? Siis mulla ei ole rehellisesti niinku mitään tietämystä kyllä Salpiksen joukkoista, innolla oota, että minkälaista tulee vastaan. No Tiia, mitä ajattelet, missä pitää erityisesti olla hyvä, jotta voidaan voittaa tuo tuleva peli? No varmaan semmoinen tylsä vastaus, että syöttö vastaanotto, niin sillä päästään kyllä, että jos on hyvällä tasolla, niin se kyllä on hyvä ase. Lotta, kaksi voittoinut alla, minkälainen fiilis joukkueessa on? No totta kai se nostattaa ihan yleisesti niin kuin treeneissäkin tasoa ja siitä niin kuin lisää vaan saa semmoista voimaa niin kuin tulevaisuutta ajatellen.